mikä toi oli. No moikka moi, mun nimi on Matrix ja tänään taas lähdetään raftin pariin. Tervetuloa mukaan. No niin. Mitäs meillä on täällä? Mä en enää muista. Meillä on lautoja aika hyvin, on ruuveja. Kaikkea löytyy. On lasi. Mikä tosta lasista sai tehtyä? Mikä mä tarvitsisin niinku mahdollisesti lasia? Varmaan itse asiassa jonnekin tällaiseen sisustus. No itse asiassa joo, tossa on yksi. Mä saisin jonkun juicin tehtyä, eli mehun. Itse asiassa tohon mä tarvitsen lasia. Okei, toi vois olla aika hyödyllinen. Ei tarvitsis tota sitten aina tehdä sitä, laittaa tota mehua. Mä voisin katsoa, mitä mä saan tehtyä lasia. Tää me saatiin he viimeeks. Okei, recycler. Lasi. Okei, varmaan hiekasta. Mä tarvitsen varmaan lapion ja sit hiekasta yleensä saa tehtyä. Mun pitäis tääkin saada tehtyä. Researched. Elikkä toi lamppu. Joo, eli se lamppu on tossa. Mä tarvitsen niinku akun siihen ja no en mä tiedä, tarvitaanko mä nyt sitä sitten varsinaisesti. Ja nyt sitten käydään kattamassa, mihin meidän nyt pitäisi suunnata. Meillä on uusi reitti. 9907 Vas Goten. Niin kuin ruotsalaiset sanoo. 9907. Pistetään tosta tulille. 9907. Se on tuolla. 1800 kilometriä. Se on tasa tonne päin. Sitten lähdettiin. Just tulee oikein se paikka. Heippa Lucy. Me ehkä tapaamme vielä. Tuskin me tavataan Lucy. Käydään kattoo vielä suunta. Jep, just tonne päin. Aika tarkalleen. Mä voisin kohtaa updatea teitä, että mihin me ollaan päästy. No niin, pientä updatea. Se olisi 700 metriä suunnilleen. Ja sitten ollaan taas paikan päällä. Pitää vaan katsoa, ettei eksytä tonne väärää paikkaa muuten sitten myöhemmin. Joo, tosiaan mä tein muutama tällaisen keräysjutun tähän. Mä ajattelin, että ne vois olla aika hyviä. Niin, vaan täällä nyt tavaraa on kertynyt ja ei tarvitse itse koko ajan keräillä kaikkea. Elämä hymyilee. No niin, se olisi 500 metriä enää vähän alle. Kovaa vauhtia mennään sinne päin. Mitenköhän sieltä löytyy, jos tuolta löytyy öljynporauslauta viimeeksi. Löytyisiköhän lisää ihmisiä? Kenties. Mä veikkaan, että sieltä löytyy jotain hyvää. No niin, pieni update. Se on sellainen juttu, että se on vähän alle 200 metriä ja siellä se on. Tästä on vaikea saa, mikä ihme toi on. Onks toi laiva? Ei. On. What? Siis tää on joku siljalaini. Tää on ihan hirveä kokoinen. Okei. Ja me mennään. Se on risteilyloma. Risteilyloma nyt. Ja tervetuloa matkustajat risteilyllemme. Kiitos, että valitsitte siljalainin. Poistumistiet ovat laivan keulassa. Hirveä kokonaan. Vitsi, tuolta niinku parempi löytyy kaikkea. Ja vähän yli. Toivottavasti ei ole mitään vihollisia, koska mulla ei ole toi metallikeihäs. Musta tuntuu, että ne viholliset pelissä on niinku maailman kestävimpiä tai jotain sellaista, niin niitä ei saa hengellä. Vähän niinku se possukin. Löysin varmaan, en mä tiedä, 1000 kertaa. No en mä niin paljon. Voitais käyttää vähän tätä melaa, niin päästään tonne. Mitä ihmettä? Tällaista voi löytyä vaan yhtäkkiä niinku. Öljyporauslautta. No joo, se menee vielä. Se on kuitenkin niinku yleensä keskellä merta. Tällainen ihan hitsi iso jahti, laiva, mikä tää en mä tiedä. Jankkurjankku. Ei hitto. Kattokaa kuka sieltä heti tulee, kun vähän tekee virheaskelmia.
Nyt me odotan uudet takaisin. Odota mennä. Ihan ranta. Noin. Sitten ankkuri alas. Purjeet ylös. Purjeet ylös! Sykytään miehistä, kun niinku koskaan kuuntelee ihan oikeesti. Sanotaan purjeet ylös. Se on purjeet ylös. Okei, kattokaa tän kokoa. Nyt lähtee tutkiin. Ei, mä otan vielä vesilasi. Kiitos. Koska ei tiedä, mitä täältä löytyy. Joudutaanko me olla vuosia täällä? Mitähän me pääsen niinku tonne? Okei. Okay. Täällä perästä me päästään. Ihan ok. Noni, okei. Okay. Okei. Okay. Halo? Kuka kotona? Hello? Hello? Mä löysin tän paikan ja tuli vaan vähän tutkimaan. Ei mitään hätää. Okei. Aika outoa, että virrat toimii. Tää ei näytä ihan niinku hirveä silleen, että vuorelta. Kuunnellaan mitä tässä on. I heard from the captain. We're heading for one of the high rises down south. Vähän ääntä kohdalla. I can only hope you come to your senses and follow us. You knew the city was a failure, Ruben. Why do you always have to be so stubborn? Ruben. Niinku... Ihan oikeesti Ruben, ei tää homma niinku vetele. Crowbar! Kyllä. Mä sain äsken, mä mietin sit, olikohan mun. Karoba. Mikä toi oli? Come here. Vitsi, iso kokoinen ratta. Toi on joku jättiratta. Annetaan sille. Oi vitsi. You're not gonna lose this battle, boy. Okei. Okay. Yes. Mitä hittoo? Mä oon tosta mukaan. Mä sain jotain likasta lihaa. Sitä on lisää, niin me ei nyt pärjätä. Okei, okay. Musta tuli jo niinku painoharha, niin mä otan kaikki mukaan. Ja... Okei, okay. Tarvitsee jotkut sivuleikkurit. Okei, okay. Ehkä nyt kun miettii... Mä oisin kyllä ehkä voinut tehdä sen otsalampun, niin täällä niinku oikeesti näkisikin jotain, koska noit saakeli jättirotat. No, ei se mitään. Okei, okay, sininen avain. Let's get battle started. Itse tuolla. Mun on pakko käyttää se otsalampu. Terve. Itse asiassa me ei tehäkään otsalampu vielä, vaan me käydään tää kansi tutkimus, koska no joo, on yö. Tää nyt sentään niinku ehkä silleen niinku näkee jotain. Täällä on jotain mekaaniosia. En vielä tiedä mitä varten ne on. Tää alkaa kyllä ihan hirveesti nää aseita. What? Now they're claiming rats have eaten half of our supplies in a matter of weeks. I promised them increased rations if they could bring me one of these ridiculous lurkers alive. Of course, the food shortage will need to be handled. Tonight we're discussing which staff members are most suitable for termination. Mä asuin siihen. Okei, tää ei ehkä... Sitten kun mä en näe niinku mitään, mä en näe mitään. Ei ainakaan näy nyt mitään tautisia rottia täällä. Okei, ehkä mä käyn... Pitäisikö... Itse mä en tiedä oikein, pitäisikö mun niinku nukkuu yksi yö?
Kuolenkohan myös mä hyppään näin korkealta. Noin. Huhhuh, mikä paikka. No niin, missä ne tavarat nyt on? Itse asiassa mä voisin varmaan, kannattais varmaan jättää vähän pois tuolta. Mihin sun mahtus? Toi vaikka tohon. Laittaa se tohon. Tomma tartteen itse asiassa. Mun piti tehdä se. Mun piti tehdä just se. Otsalamppu. Missä se on nyt? Where is otsalamppu? Ei vitsi, pitääks mun eka? Ei vitsi, okei. Okay. Se on uhrattava nyt. Se on nyt uhrattava, hyvästi. Toivottavasti tota... Mä en tarvitse uutta akkua, koska mulla ei oo. Mihin se meni? Oh my god, mihin se meni? Oh, vitsi, mä en edes tehnyt sitä. Ah. Ei. Ei. Tossa tietenkin. Okei. Okay. No mun pitää nyt varmaan sitten vähän kaivella näitä tavaroita, koska mulla ei ole tätä kopteria yhteen. Jep. Okei. No niin. Mä en nyt löytänyt sitä materiaalia mistään, mutta mä ajattelin, että tuli päivä. Voitais käydä tälle päiväaikaan nyt vähän kattomassa. Tuolla voisi olla jotain, mä en nyt mene sinne kuitenkaan. Noni. Käräettiin niitä jättirottia ja annetaan niille pataa. Tää on vähän pimeätä ehkä, mutta... No, ei se mitään. Mä mennä kannelle vielä kattomaan, että löydetäänkö me täältä jotain ovea tai jotain. No, se on lukittu. Se on lukittu se ovi. Tai varmaan ei mene rikki, joo. Noni. Löydetäänkö täältä jotain? Ainakin... Onkohan tässä niinku joku... No, toikin on jumissa. Eli me pitää ilmeisesti niinku mennä ihan sieltä alakautta. Katotaan, löytyykö täältä nyt jotain. Ja täältä saattais niinku löytyä ehkä niitä... kopperiosia jostain. Okei. Täällä ei oo rottia ainakaan vielä. Punainen avain saatu. Muovia hitosti. Joo, toi ovi kiinni, jos se spawnailee jotain yhtäkkiä, en mä tiedä. Täällä on Jasale. No niin, sen näköinen mesta. No, tuu tänne, jos uskallat. Okei, muakin pelottaa, älä tuu. Please don't. Okei, ei ole täälläkään ketään. No tuo muovia sikaa, tossa on joku nootti. Kuunnellaan se. No space for supplies. The bottles sure found their way to the bar. As a military man, I thought Olaf would at the very least be practical. Yet they're all treating it like a luxury cruise. I'm sorry, Rup. I shouldn't have left. Mikähän täällä on niinku tapahtunut? Tää on outo. Täällä nyt on viimeistään niitä ihmeessaakeli rottia. Nyt rotta boy. Okei, okay. Ei ne ehkä täälläkään ole. Tuossa taas joku. I saw a large rat last night. Unnervingly large. I tried telling the crew we obviously have an infestation among the lockdown supplies. They laughed at me. I miss you, Ruben. Toi ääni on. Okei, tähän me tarvitaan sytkäri, kaasutankki, yksi bulletti, meillä on ne, kova. Kerrotaan kaikki skräppiä, mitä saadaan. Kerrotaan, on sitä, nyt meillä on parikymmentä. Saatiin ne voimaleikkurit ja se lukko oli jossain. Lukko oli mun mielestä, oliks tää... Tossa yks tollanen.
Mitä me tehdään? Mitä me nyt tehdään? Oh. Okei. Okei, okei. Hyi, hyi, hyi. Täällä ei taas näe niinku mitään. Poikkastaa toi. Naps. Ja napsuu. The captain keeps complaining about my writ. If he does it again, he will be reprimanded. The crew doesn't listen to orders. I'm shocked by their undisciplined nature. Somehow, they believe rank and prestige disappeared with solid land? No, they will not be allowed to mingle among my esteemed guests, and they will certainly not be allowed further rations. They should be grateful. I am the only reason they are alive. Joo. Mä en taas näe täällä yhtään mitään. Sitten mä en saa sitä fikkaria tehtyä, sitä. Nyt se hai hyökkää. Miks se aina hyökkää? Et tuhoa sitä. Kiitos. 5 healthia. Me saatiin punainen avain, mutta mun mielestä punainen avain oli niinku sellainen, millä mä sain vaan sen yhden huoneen auki. Sakli. Onko se pakko niinku spavnaa tänne ihan oikeesti? Nyt niinku... Sitä ei odotta ymmärrä, että mun niinku hermot ei kestä tällaista. Selvä. Löydettiin sininen avain. Okei, no niin. Tää tarvitsee sinisen avaimen. Ei rotta infoasio. Please. Okei. Okay. Tää on se yläkerta, missä oli se rotta, mitä mä ammuin jo kerran. Vitsi, hirveä jano. Onks tää mitään juomista? Okei, okay. Rotta boy. Rotta boy. Oh, tää olikin tää alakerta. Okei, ehkä mä jätän ton auki. Käyn vähän juomassa. Päivä on vielä nuori. Nyt mä päästään tästä tänne takaisin, joo. Käydään vähän tarkastelemaan. No. Joo, tää oli ihan oikein. Mä mietin, oliko se oikein. Okei, tossa on yläkerta. Keittiö, ei. Kapteeni, joku hytti, ehkä ihan kuolleen näköistä, ei ole niinku mitään tavaraa ainakaan. Ehkä yhdestä rotasta mä selviin, mutta jos tulee tuplat, niin mä sanon, että sit niinku ihan oikeasti. Okei, tuossa on valoa. Toi on estetty. Tota voi käyttää, eli siellä on joku. You can't just fire them. We're out at sea. Hanna, you were brought to keep the engines running. That is what you... No niin, nyt näin vitsiä. That's one of those damn rats. Rotat tuli noille. What are you doing? Eli käytännössä täällä ei nyt ole niinku mitään, niin... Do your job. Mun pakko mennä nyt ottaa sitä vettä, näin ei... En mä muuta... Ei me pärjätä muuten niitä vastaan. Okei, tää on niinku hyvän näköinen tällä, tiiätsä? Tällainen. Joo, paina tästä. Joo, tää oli just vähän niinku... Tän näköinen. Okei, ei täällä oo vissii ketään. Okei, saatiin vähän jotain. Sitten siitä saatiin se yksi moottoripala, mitä me ollaan tarvittu. Okei. Tää oli ihan... OK näköinen mielestä. Mutta onks täällä joku? Haloo? Onks täällä ketään? Valo, onks valo? Four digit code, eli joku 4-numeroinen koodin tarvitsee siihen koodin pätkä.
No niin, se olisi aamu taas koittanut ja nyt lähdetään sitten yläkertaan köpettelemään ja tutkimaan, mitä kivaa täältä löydettäisiin. Onks täällä? Se on toi ylhäällä varmaan toi rotta. Me ollaan niinku täällä huoneessa, täällä taas jotain. These lurkers have potential. They were clearly once rats, now grown into something much more rabid, yet also smarter. I've already made progress on their training. With food and pain as incentives, I can discipline them. And by sharing their blood, the mutations increase. I wonder if another species would react the same. I've received a transmission from a place called Caravan Town, not far from here. They have an active animal population. No longer do I need this makeshift cool. I need true soldiers. Loyal soldiers. Hei, eli tuon viestin mukaan äsken, niin toi äijä on niinku tehnyt jotain tutkimuksia näillä ja tehnyt niistä niinku jotain mutaatiot, ottanut niinku niitten verta ja kaikki niinku sarasen ja no, tuu nyt tänne sitten, porsas. Kuuluu vaan, kun rehkit siellä. Where is the little piggy? Vielä yksi kansi. Okei, okay, nice. Nyt jos näköjään hiukkasen useampikin. Pakko kyllä käydä kringiin. Tässä menee itseasiassa vähän aikaa näköjään. Näköjään, että saa tutkittua joka mesta, niin all right. Hommi. What? Mun pitäis varmaan käydä siellä se nyt se alin kerros sitten täältä. No. Se oli se, jos se pääty huoneessa mun mielestä. Vitsi. Vitsi, kun mä en niinku näe mitään, mä oon väärästä. Okei. Okay. Aha, nyt mä saan car checkin tehtyä. Sit mä tarvitsen niinku sähköjohtoja. Sähköjohtoja ja sitten tota sytyttimen, eli jonkun sytkärin tai jonkun vastaavan, niin sitten mä saan niinku tehtyä tossa. Onks ne rotat nyt täällä? Ei oo. Tässä oli se. Täällä on yksi. Täällä on yksi rotta mun mielestä tässä. Katsotaan, se hyökkää kohta sieltä. Mitä ihmettä? Mitä? Mistä toi oli tullut tänne ulos? Joku taas täällä röhkii. Nyt loppuun röhkiminen. Cities in the blue. Calling the cost of the project's realization borderline criminal outrageous at least. Despite vocal opposition, the Floating Cities project does not appear to be slowing down anytime soon. According to former General Olof Wilstrom's latest statement, we are fully aware of the strain this puts on our people. Nevertheless, our options are becoming increasingly limited. We must pull through this together. Or join Stockholm beneath the waves. Mm-hmm. Wilstrom refused to comment on the rumors regarding the modification of his personal yacht. When further asked about the Floating City project's whistleblowers, Olof Wilstrom chose to terminate the interview. Reaching out to these anonymous sources, we were able to further corroborate his story. Missäs mä näin nyt sen? Vitsi, mä en muista. Se oli siellä kapteeni huoneessa, joo, eli yksi kerros. Yksi kerros alaspäin. Kuka muistaa, missä vitsissä se nyt oli? Laitakaa kommentti, jos muistat, missä kerroksessa oli. Oli täällä, eikö se ollut? No, sit sieltä saadaan. Okei. Okay. Wilstrom, it's urgent! There's mist now! We don't know how far the water's risen! The maps are useless! We need to... The crew are planning a mutiny, Captain! It is time to act! They're just trying to stay alive. Aren't you mad? I gave you a chance to live. Now we have to protect ourselves from the masses. We will use the lurkers to our advantage. Ihan sekaisin koko ukkeli. No niin, se olisi päivä taas ja muuta kuin
tutkimaan. Ah, no niin. Okei, okay. Yes. Edistystä, saati joku avainkortti. No niin, kävisikö se tähän? Okei. Okay. Halo. Ei oo ketään. Vihreä avain. Nice, nice. Onks täällä mitään muuta? Okei. Okay. Okei, okay. Uusi mesta. Uusi rottaluola. Uusi rottaluola löydetty. Käydään kattoo eka täällä pisimmällä. Sytkäri. Okei. Okay. Get to the lifeboats! Hurry! Olaf! You coward! What's Olaf? Why you do this? Nyt me saatiin se sytkäri. Tää ainakin ihan hyvin aikaa, koska on kesä jäljellä. Eli on aurinko vielä. Yes, okei, okay, no niin, saatiin se pommi tehtyä. Homma edistyy. No niin. Ai saakeli. Kattokaa nytte. Jäi puolet päästä varmaan. Kaikki valoon. Okei, täällä ei oo ku skräppiä ja... Hei, laatikko. Oho, oho, tossa leftoverit. Tai pilalle menneet juttuja. Hei, tässä on, kato. Uusi joku noot. Engine. Say what? Ohjauspyörä. Moottori. Tää niinku sitä laatutavaraa. Kato, me saatiin joku... Saati Balboa Island. Balboa? Balboo? Okei, no niin. Sellainen putslelaiva. Voi vaan miettiä, noin rotat oli jo niinku mulle aika pahoja, niin mitäs sitten seuraavaksi? Tähän päättyy merikapteenin logi numero 7. Tuo oli aika hauska paikka toi laiva. Siellä oli aika pimeä, mun pitää varmaan yrittää saada vähän sitä kopperia ja tehdä noit kaikki taskulamppuja ja sit seuraavaksi nyt saatiin se moottori ja ohjauspyörä ja kaikkea tällaista, niin pitää niitä yrittää nyt seuraavaksi saada. Kiitos, että katsoitte taas. Muistakaa edelleen painaa sitä tykkäysnabbulaa. Muistakaa tilata kanava ja laittakaa kello päälle, niin saatte tiedon uusimmasta videosta. Se on moi!